Ilme on hämmentynyt. Se puhuu mulle, mutta en mä ihan ymmärrä. Pappa, Va? kan vi snart fara? Inte riktigt ännu, men snart. Ajattelikohan nuo koirat jotakin? Kyllä ne varmasti. Nyt se pesähtelee sen sovianeen. Oi, kohta on sukassa reikä. No niin, se on kesä tulossa. Niin just. Tuuletusaukko. Saanko mä tuoli liikkuu? Kyllä voimaa. Oh, tahdon voimaa. Ei muuta voimaa. Saan nää Fennien vakuutusyhtiöstä nää sukat. Okei. Jos vaihtaisikin jalkaa. Eikö se ole aina tuo toinen jalka? Se on vissiin kivemmän makuinen. Paremmat aromit. Oi, anteeksi mua. Tämäkin painan 70 kiloa, varmaan 72 tällä hetkellä. Se vaan repii tuota tuolia. Joo, se on tekniikkalaji. Ei oo kovasta kiinni. Voiko mä mummu nostella näitä jo tänne koneeseen? Tässä on niin paljon tavaraa. Minä laitan ne sitten, anna olla vaan niin. Saa tulla ihan rauhassa. Minä laitan sitten nuo Tavarat. niin sinne. Ei, Anna mene. tulla tässä vaan niin. Mene. Minä selvittelen, minä nautin tästä vieraista. Aha. Joo. Is he sleeping between you and Minne? Or on top. Yeah. Or... or on the legs. Ei, meidän